Voiton tahtoinen. Pedantti. Luova. Ystävällinen. Opettavainen. Iloinen. Yksi parhaista ystävistäni. Kaikkien aikojen paras suomalainen koripalloilija. Poikkeuksellinen kyky ymmärtää peliä ja nähdä tilanteita ennalta ja toteuttaa niitä ja osata myös neuvoa muille, mitä täällä tulee tapahtumaan seuraavien 10-20 sekunnin aikana etukäteen. Kyllähän se on upeaa katsottavaa, että kun katsoo sitä Teemu, niin hän hallitsee koko kentän koko ajan. Hän näkee koko ajan, mitä tapahtuu ja muutama askeleen jopa eteenpäin ja sieltä ne tulee sitten ne aivan loistokkaat syötöt. Maajoukkueessa mitä pelattiin, sitä san tarkkaan ties, mitä niin kun se odottaa sivulta ja muilta pelaajilta kentällä. Vaatii aina itseltään kaikki ja myöskin vaatii muilta kaikki, kun pelataan tai harjoitellaan. Ehkä se paras osa sitä Teemua on se, että se teki myöskin niin kuin pelikavereistaan parempia, mitä ne ehkä todellisuudessa oli, tai sai parhaan tehon irti niistä kavereista. Kyllä sillä oli iso merkitys niin kuin itselle, että sai hänen kanssaan pelata. Erikoismaininen arvosta aina on semmoinen, kun saa tehdä sitä, mitä rakastaa, semmoisten ihmisten kanssa, kenen kanssa sä tykkäät sitä asiaa tehdä. Teemu oli joskus sanonut Toikalle, että kun oot coachina, niin hän pelaa sinun joukkueessasi. Haluan ajatella se niin, että ainakaan siitä ei ollut harmia sitten, että minä satuin olemaan siinä joukkueessa samaan aikaan, kun tänne Teemu tuli. Lopullisesti se varmaan ratkesi siinä, kun rouva Rannikko oli tuuminut kyynelsilmissä, että ei näe taihan nämä meidän lapset ikinä edes oppia hiihtämään, kun täällä vaan Välimeren suunnassa ollaan. Ja siinä vaiheessa varmaan sitten lopullisesti ratkesi se, että Teemu tuli köyhään Karjalaan ja opetti täällä vähän, miten näitä hommia on. Se aikoinaan lopettina, niin muuta voisi sanoa, että se anna ajan tulla ja mietit sitten niitä, että se antaa perspektiiviä koko sitten uralle ja se on todella mittava ja hieno ura, että siitä pitää olla ylpeä. Teemu siirtyy tähän ryhmään nyt, joka on sitten, ei enää pelaa, mutta siellä on semmoinen ikuinen korisystävyys takana. Kyllä niin kuin varmaan koko Kataja Basketin ja Joensuun puolesta, niin kiitos täällä viettämästä ajasta ja onnea uusiin tuleviin haasteisiin.